Pitkä paska kesä ja mä aion haistaa sen. Pitkä paska kesä, sen sain. Se mullisti mun maailmain. Tervetuloa jälleen kerran Kakkakomedia kesä 2026 pariin keskiviikkoisin kello 12. Ja kyllähän se siltä vähän tuoksahtaa, että meillä on taas täällä vähän pökäleitä. Ei paitsi yksi pökäle, vaan useampia, joten nyt aletaan käymään läpi ennen kuin mä tukehdun tähän paskan kärjen. Ensimmäisenä meillä on täällä tämmönen elokuva kuin Disaster, ja tämähän oli lahjoitus sitten Jarilla, kukas tää nyt olikaan, en muista, mutta eräästä lahjoitusboksissa tuli tämä tämmöinen elokuva. Lukee tässä, että kesän spoof-arvosteluihin tämä. No minähän otan tämän nyt sitten käyttöön. Kiitoksia tosiaan lahjoittajalle, en nyt muista ihan välttämättä täysin tarkkaan, keneltä tämä oli. Mutta tämähän on semmoinen elokuva sitten vuodelta 2006, kun tämä oli, 2008, no kuitenkin. Ja tämä on siinä mielessä kummallinen elokuva, että tämä on kokonaan stop motion animaatiolla tehty parodia Bruce Willisin tähdittämästä Armageddon-elokuvasta, jos voit uskoa se. Että, täytyy sanoa, että mä olin ihan tosi positiivisesti yllättynyt tästä, kuinka kunnianhimoinen elokuva tässä oli kyseessä. Että tässä tosiaan filmi alkaa siitä, että tosiaan asteroidi on huomattu, että lähestyy maailmaa, ja sitten oli tämä meidän päähenkilö, tämä Bruce Willis-hahmo sitten, joka kutsuu paikalle sitten tämmöisen kairausryhmän sitten, jossa on tämmönen, mikä se oli, Donkey Dixon-niminen musta jätkä, ja sitten oli se Ben Affleck-äijä, ja sitten hänen tyttärensä, tämän Bruce Willisin tyttärensä sitten, jolla tämä Ben Affleck-äijällä on vähän peliä ihan samalla lailla kuin Armageddonissa. Ja sittenhän tulee tämä koulutusvaihe tässä, missä meille esitetään tämmöinen Terminator-robotti sitten, joka on tappaa ensimmäisen tiedemiehen siinä. Ja paljon on seksiä, tissivitsejä, persevitsejä, paskavitsejä, kakkavitsejä, kikkelivitsejä kyllä. Tämä on hyvin lapsellinen elokuva kyllä, ja ihan oivallista matskua kyllä Kakkakomedia kesään. Siitä ei ollut mitään epäilystäkään sitten. Lopussahan tämä suurin osa loppukohtauksesta, eli tämä oli taas ehkä 75 minuuttia tämä elokuva oli, niin varmaan se puoli tuntia sitä lopusta sijoittuu sinne sen asteroidin pinnalle, joka on se siis tämmöinen. Paitsi että tämä asteroidi itsessään on disaster, niin sillä on siellä on myös jostain syystä valtameriä siellä, ja siellä on hirmumyrskyjä ja sitten maanjäristyksiä ja tulivuoren purkauksia, joten tämä on helvetin vaarallinen taivaan kappale kyllä, että jos se osuu maahan, niin sitten on kyllä kaikki toivo menetetty kyllä. Joo. Kuten sanottu, olin tosi tyytyväinen tähän, että tämä oli aika kunnianhimoisen oloinen elokuva, mutta valitettavasti tämäkään ei ole hauska. Mä en muista, että mä olisin yhdessäkään vitsissä naurannut. Tämä on suuri ongelma, suuri helvetin iso ongelma se, että ei vaan naurata. Onko mä sitten jotenkin niin tosikko, ja onko mä nyt sitten tullut niin kyyniseksi näihin sitten tämän kakkakomedia-elokuviin ja kakkakomedia kesän aikana, että tämmöinen kikkelivitsi ja siis tämmöinen tissi ja panovitsi, niin ei enää jaksa oikein kauheasti säväyttää. Ja siis se, että siis oli se jotain ideaa niissä, mutta kun se on vaan katso kikkeli, pano, katso kakkaa nyt, niin sen pitäisi olla hauskaa kyllä. Ei tää ollut hauska. Siis 1,5 tähteä on todellakin ihan maksi, minkä mä tälle elokuvalle kyllä annan, että tekijöinä ei ollut ketään tunnettuja, paitsi sitten Mötley Crüe-bändi oli tässä, eli ketä siinä nyt kuuluukaan siihen sitten, Kid Rock, mitä kaikkea äijä siihen kuuluu, Vince, tässä lukee Vince Neil, Mick Mars, Tommy Lee ja Nikki Sixx oli tässä kyllä, joo. Hyvin pienessä roolissa, että olisiko ne tullut 9 iltapäiväksi ryyppäilemään sinne ja äänittää omat ääniosuutensa. Kummallinen elokuva, ei, mutta valitettavasti ei kamalan hauska. Sitten seuraava elokuva onkin tässä tämmöinen kuin American Hangover, eli toiselta nimeltään, oikealta nimeltään Mancation. Joo. Ja tää on vuodelta 2012 kyllä. Ja tosiaan niin tää kertoo kaveruksista, jotka lähtevät Atlantic City ryyppäämään. Eli
nimestä voi jo vähän päätellä, että tämä parodioi sitten, tai on spoofi tuosta Hangover-elokuvasta, joka oli siis aika suuri komediamenestys. Mun täytyy kyllä sanoa, että mä en ole ikinä oikein syttynyt näille Hangover-elokuville. Mä en oikein osaa sanoa edes, mikä siinä on, että se ei niin kuin meikäläistä niin kuin inspiroi. Mutta oliko tämä yhtään parempi? No, tosiaan tämä Vince on mennyt naimisiin pomonsa tyttären kanssa ja pomon tytär osoittautuukin sitten lesboksi, eikä hän tykkää miehistä ja panee tyttöystävänsä siinä ja Vince tulee kotiin ja sanoo, että mitä vittua. Ja sitten tajuaa, että okei, hänen avioliittonsa onkin sitten vaan ihan pelkkä tyhjä kulissi. Sitten hänellä on kiikarissa tämmöinen lukioaikainen rakkaus sitten, tai se ihastus sitten, millä on heillä samoja niin kuin intressejä, on nämä larppaaminen ja mitä kaikkea nörttihommat. Ja sitten lähtee sinne Atlantic Cityyn, kun kuulee, että tämä hänen ihastuksensa on siellä kukkafestivaaleilla. Jonkin sellainen kukkamessut tai joku semmoinen. No sinne tämä sitten rämäpäinen porukka lähtee, eli meillä on tämä Vince, sitten sen best man, joka on tämmöinen vähän ronskimpi äijä, ja sitten on sen täysin sekopää kaveri, ja sitten on tämä Vince niin kuin tosi nörttikaveri sitten, ja periaatteessa tämä tarina jakautuu sitten kahteen, missä tämä nörttiäijä ja sekopäääijä sitten lähti omiin seikkailuihinsa siellä Atlantic Cityssä, ja sitten tämä Vince ja sitten se best man äijä vähän niin kuin bondaa uudestaan ja etsii sitten tätä, että missä tämä saattaisi olla tämä kukkamessu tyttö sitten, joo. Tämä ei ollut hauska elokuva. Tämäkään, ei todellakaan. Mä en muista, että mä olisin naurannut yhtään kertaa. Nämä hahmot on kaikki tosi niin kuin epämiellyttäviä, siis tosi epäkarismaattisia ja niin kuin sellainen epäpidettäviä. Että, siis, varsinkin tämä Vince on jotenkin sellainen ärsyttävä vittu neuroottinen nillittäjä, joka menee vittu heti hermo siihen. Eikä ne kaverikkaan yhtään sen parempia todellakaan ollut, ja varsinkin tämä nörttiäijä, niin mä en tajua, mitä se haetaan. Nämä on niin kuin karikatyyrejä nämä kaikki hahmot, mutta niin kuin, kun nämä on nähty miljoonan kertaa paljon paremmin, niin tämä ei jaksa kyllä mua niin kuin niin kuin mitenkään humorisoida kyllä niin kuin millään tavalla kyllä. Sitten tässä on tämmöinen venäläinen kusipää, joka on ilmeisesti siellä niin kuin jonkin sortin little boss siellä sitten Atlantic Cityssä ja vittuudenne koko ajan. Se oli oikeastaan paljon hauskempi hahmo kuin nämä muut. Ja sitten tässä oli tämmöinen tosi häijy kohtaus, missä penislävistys on niin kuin lähikuvassa. Että mä en tiedä, siis oliko se jopa oikein? Se näytti pelottavan oikealta se, että niin kuin siellä on kikkeli ja siitä vedetään semmoinen niin kuin koru läpi. Se näytti tosi aidolta siinä. Se tulee ihan puskista. Mä otan, what the hell? Että niin kuin, mä en odottanut tämmöisestä elokuvasta tämmöistä kohtausta. Enkä myös odottanut semmoista kohtausta, mitä lopussa näen. Eli lopussa ne menee sinne venäläisen kusipään bileisiin ja siellä on meneillään sitten tämmöinen niin kuin gross out-kisa sitten, mihin sitten tämä meidän porukan nörtti osallistuu siinä, koska se on niin kuin tämän reissun aikana sitten kokenut tämmöisen täydellisen valaistumisen ja hän haluaa olla niin kuin kova jätkä. Ja nyt hän täydellinen tilaisuus osoittaa tämä hänen uusi minänsä. Ja sitten siellä on se gross out-kisa tätä venäläistä vastaan. Ja Jumalan kautta ne ensin niin kuin jotain nuolla, jotain räkää tällaisen, ei mitään. Ja sitten tämä venäläinen mies käskee hänen kaveriensa, oliko se nimi Bootsi vai mikä, että no niin, väännäs kunnon paskat. Bootsi vääntää pökäleen sieltä pyllystä ulos ja sitten se alkaa hieroa naamaan sitä. Mä olin what the hell, mä en ole odottanut tämmöstä. Mutta ei siinä vielä mitään. Sitten tää Vince, ei Vince vaan se Vince nörttikaveri, että katsokaa tätä. Se ottaa tamponin jonkun muijan pillosta ja se alkaa imeskeleen sitä. Tää saattoi olla ennen tätä kakkajuttua. Ja sitten myöskin tää Vince panee sit jotain tämmöistä vanhaa transua sitten siinä naama veressä ja se ruoskitaan tällä. Tää on niinku odottamattoman härski kohtaus tällä. Mutta ei tää ollut hauskaa mun mielestä. Tää oli vaan niinku kummallista ja tosi gross out. Mutta tämä on se ainoa asia, mistä tää elokuva muistetaan. Ja no voisiko sanoa, että kannattaa katsella? Ei todellakaan. Ei kannata katsella tätä elokuvaa tämänkään kohtauksen nähdäkseen. Mutta mä kerroin tämän jo teille sitten, niin teidän ei tarvitse katsoa. Mutta jos siellä nyt joku tosiaan innostui tämän, niin se alkaa siinä jossain siinä 70 minuutin kohdalla tai 65 minuutin kohdalla. Se on oikeastaan ainoa katsomisen arvoinen juttu tässä elokuvassa. Jos mä tälle
annoin puolitoista. No kai mä annan puolitoista tähteä kanssa tälle, että niin kun, siinä on se puoli tähteä tulee eri ansioista. Tästä stop motion animaatiosta ja tässä niin kun, lopun gross out kisasta, mutta mennään eteenpäin sitten. Okei, seuraavaksi tämä nyt oli ehkä näistä kaikkein paras, mutta ei tämäkään järin hyvä ollut. Ja mä puhun nyt sitten tästä elokuvasta kuin Kung Pao. Tän on siis ohjannut, käsikirjoittanut ja pääosan esittäjäksi valikoitu tämä Ace Venturan ohjaaja, eli se on semmonen sälli kuin Steve Oedekerk. Joo. Tää on ilmeisesti joku tämmönen passion-projekti, joku tämmönen niin kuin kummallinen idea, minkä se on joskus saanut. Eli on otettu vanha kung fu-elokuva 70-luvulta, kiinalainen elokuva, ja sitten siihen on dupattu uudestaan niin kuin erilainen juoni. Ja välillä on leikattu niin kuin uusia kohtauksia, sit, missä tämä Steve Oedekerk näyttelee tämmöistä miestä, joka on lapsena, sen perhe on tapettu ja sitten se on varttunut kung fu-mestariksi ja nyt se saapuu sitten paikan päälle kostamaan. Ja kaikennäköistä crazyä tapahtuu, mukaan lukien nämä, mikä sitä oli tämä hamsteri nunchaku, hamsterit söi jonkun äijän tässä. Tämä on niin kuin all over the place, niin kuin kaikennäköiset ideat on vaan pistetty tähän ja sitten tähän on niin kuin upotettu niin kuin, siis jotain näyttelijöitä siis tähän oikeaan elokuvaan. Ehkä mainittavimmin juuri tämä Steven Oedekerk, niin on vaihdettu Jimmy Van Yu, tämä näyttelijä, niin hänet on korvattu sitten tällä Steve-äijällä sitten digitaalisella tekniikalla sitten. Sinänsä ihan hyvin tehty. Ja sitten on muutamia kohtauksia, missä esimerkiksi joku, tiedätkö, breakdancea kuunteleva, gettoblasterista kuunteleva äijä on tappelun taustalla ja tämmöisiä juttuja tällä. Ihan niin kuin mielenkiintoinen tekninen kokeilu, mutta mun täytyy jälleen kerran vaan sanoa, vittu mä oon kuin rikkinäinen levy, mutta ei tää on, mun mielestä täällä on missään vaiheessa taas jälleen kerran niin kuin yhtään hauska, että siis Tämä duppaus on jotenkin tehty niin kuin ärsyttävällä tavalla. Siis kaikki niin kuin siis tahalteen tehty niin kuin tyhmä ääni. Ja sitten onko tämä varmaan, mä luulen, voisiko tämä olla niin kuin joku yksi näyttelijä, joka puhuu nämä kaikki repliikit sitten, että naisten repliikit ja tällainen. Tämä kuulostaa välillä tosi ärsyttävältä. Mutta ei tämä nyt pitkä elokuva tämäkään ollut. Että tässä luki, että 78 minuuttia. Se oli kyllä ihan positiivista tämä loppu aikaisemmin, että mutta okei, mä oon kung fu ystävä, että tavallaan niin kuin, ihan niin kuin noble effort, ja siis kyllä tää nyt katteli, kun tässä on tää kung fu juttu, ja niin kuin, että odottaa, että mitä kaikkea kummallista tapahtuu seuraavaksi. Kyllä tässä on paljon kaikkea outoa kyllä. Niin mä annan nyt 2 tähteä tälle, mutta en mä tätä kyllä enää uudestaan kato. Se on ihan taattua. Ehkä hauskempaa oli siinä lopussa, kun oli näitä mokia sitten pistetty sinne. Ja tässäkin muuten, se unohtui sanoa tästä elokuvasta Disasterista, että mun mielestä se oli hyvä siinä lopussa, kun jotenkin ainoa oivallus tässä oli että nämä stop motion nuket niin kuin mokailee, vähän niin kuin sellainen Jackie Chan elokuvatyyli, että ne repeilee sen. Se oli ihan hauska. Ja tässä oli myös niin kuin tämmöisiä efektikohtauksia, mikä oli mokailtu sitten niin sanotusti. Niin. Joo, ei kannata katsoa. Ei mitään näistä todellakaan kannata katsoa, se on ihan taattua. Mutta kaikista vähiten kannattaa katsoa tämä saatanan elokuva. Perkele sentään. Tämmönen kuin Castaway. Tai tarkemmin ottaen Castaway and the Island Girls. Joo, pääosissa on Eric Roberts, Charlie Slater, Evan Marriott, Stuart Pankin, Joyce Giraud ja Michael Jackson. Mä olin ensin, että tää on joku Michael Jackson imitaattori, mutta ei. Tämä on absoluuttisen mielenkiintoisinta tässä elokuvassa, että itse herra Michael Jackson näyttelee. Mä en voi ymmärtää, miten ne on saanut Michael Jacksonin tähän käppäpaska-elokuvaan. Tämä oli vuodelta 2004. Siis tämä on jotenkin ollut, pakko olla jotenkin sukua tämän ohjaajan tai tuottajan tai joku hyvä perheystävä sitten, että se on saanut Michael Jacksonin tähän. No mistä on kysymys? Tässä oli tämmöinen missikisa, joka lähtee lentokoneella johonkin Havaille tai jotain, ja se on lentokone täynnä hyvännäköisiä daameja, ja sitten lentojat on niin tyhmiä, että ne mokailee, ja sitten se lentokone tipahtaa, ja ne haaksi rikkoutuu sitten semmoiselle autiolle saarelle siinä sitten, eli tämä on Eric Robertson lentokapteeni, ja sitten tämä toinen äijä, niin se oli se apulaisleen, perämies vai mikä se on sitten se, mikä on kapteenin apulainen. Ja sitten kaikki muut on näitä hyvännäköisiä muijia kyllä.
Sitten tämä saari on sinne missä kummallinen, että sinne on sattunut eksymään Noan arkki. Ja sitten siellä saarella sattuu myös olemaan tämmöinen Jurassic Pork, eli Tyrannosaurus-possu, dinosaurus, joka sitten alkaa syömään näitä naisia siellä sitten. Ja ei saatana, jos mä vielä sanon, että tämä Noan arkki on apinoitten planeettojen apinoitten kaappaama. Ja ne on pakottanut Noan sitten, että nyt vedetään vesille tämä laiva, koska jostain syystä kaikki sen tietää, että kun tämä Noan arkki lähtee uudestaan vesille, niin alkaa taas vedenpaisumus ja kaikki uppoo. Ja sen jälkeen nämä apinat sitten pystyvät valtaamaan maailman. Oi herranjumala. No. Siis tässä oli varmaan paskimmat CGI-efektit, nämä Tyrannosaurus-efektit, mitä mä oon pitkään aikaan nähnyt. Siis herran jumala, ne oli kyllä perset. Mutta tavallaan ne tuotti kyllä niinku huumoria siihen. Ja siis tää oli niin crazy tää juonikuvio, kaikki nämä apinat ja Noan arke, että okei, siis mä ajattelin, että vau, että siis tässä on niinku yritystä. Tässäkin on vähän sitä kunnianhimoa kyllä, joo. Ja sen täytyy sanoa, että siis nämä oli hyvännäköisiä muijia täällä. Tässä ei ollut tissejä kyllä, mutta kaikki oli hyvännäköisiä. Varsinkin tämä Love Interest oli kyllä mun mielestä semmoinen kyllä niin ihanan näköinen ja olemukseltaan niin tosi sulosen tyylinen tyyppi, että se oli ehdottomasti plussaa sitten kyllä. Mutta tämä ei ole hauska. Ei, siis, tämä on vaan niin kuin sellainen kiehtova siinä tapauksessa, kun sä mietit, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Mutta niin kuin, mä en muista yhtäkään oikeasti niin kuin edes etäisesti hymähdyttävää kohtausta tästä. Niin kuin sen verran kyllä, että sä alat niin kuin hymähtellä, että okei, huonoja tehosteita ja siis kummallinen juoni. Tämä on kaikki, niin kuin, että niin kuin, miten tämä elokuva on tehty. Ja kyllä, agentti MJ, eli Michael Jackson, esittää itseensä tässä. Ja ymmärtääkseni Michael Jacksonilla oli uransa aikana 2 tai 3 elokuvaroolia, siis 4. Ja lasketaan toi Moonwalker ja sitten se lyhyt tuossa Men in Black 2. se oli, ja sitten oli joku muu vielä, ja sitten tämä. Että miten Michael Jacksoni on lähtenyt tähän? Okei, tietysti se on niin kuin tosi erillään kaikesta muusta. Se ei ole todellakaan ollut täällä, missä tämä nyt on varmaan jossain Havaijilla kuvattu, niin ei todellakaan ollut täällä kuvauspaikalla, vaan hänen repliikkinsä on kuvattu green screenillä ja sanoo, että joo, minä olen tässä, kun se saa asotteen robotti. Niin robotuista tulee Star Wars-tyylisesti säde sitten, mikä heijastaa hologrammia. Joo, tämä on agentti MJ ja nyt kuulkaas, teidän pitää estää tämä Noan arkin vesille pääsy, koska se on semmoinen homma, että Noan arkki, jos se pääsee vesille, niin sitten se kyllä koko ihmiskunta uppoaa. Joo. Se oli Michael Jacksonin rooli ja se on ehdottomasti tämän elokuvan kiinnostavin osuus siitä, miten Michael Jackson on eksynyt tähän. Kyllä mä annan tälle myös 1,5 tähteä. Ei tätä kannata missään nimessä katsoa kyllä. Jos näistä nyt pakko jotain olisi suositella, niin okei, kai mä suosittelin tätä, koska tää on niinku sellainen ihan mielenkiintoinen idea, uniikki idea, siinä on actionia ja kaikkea tämmöistä, mutta kyllä kuulee, eväät on aika saatana heikot. Kyllä se täytyy sanoa, että tässä paskakomedia kesässä eväät ei ollut kaseosia, mutta varsinkin tässä jaksossa eväät oli saatana heikot kyllä, että niinku, kerro ihmeessä, ootko nähnyt tämän, ootko nähnyt tämän, ootko nähnyt tämän, ootko nähnyt tämän. Ja jos et ole nähnyt, niin älä myöskään katsele niitä. Pistä kommenttia ja tykkää. Paska kuuma kesä ja mä aion tapaa sen. Paska kuuma kesä